Tervetuloa hyvä yleisö IKH-areenaan, jossa alkaa FIBA Europe Cup ottelu Karhubasket Ekiskörment Unkari. Welcome Ekiskörment to Kauhajoki. Aloitetaan joukkueiden esittelyt. Viides joukkue Ekiskörment, the lineup for Ekis. Number 2, Mike Moore. Number 3, Christoph Takacs. Number 5, Peter Doktor. 6, Marian Kakarun. 7, joukkue kapteeni, captain of the team, Christopher Durasi. Number 9, Matias Kiss. 11, Wendell Mitchell. 12, Siani Chambers. 14, Brandon Paris. Ja 23, number 23, Goodwin Omeneka. Coach of the team, Antonis Kostantiedis. Yep.
Dover. Sekä Joona Hakamaa. Vapaaheitto viivalle Lee Skinner. Vaihtaa kentälle Henri Kantonen. Diamond!
Mitchell. Second team foul. Egikseltä kentälle Brandon Paris sekä seitsemän Kristoffer Durasi. Karhu Basketilta kentälle 20 Eero Innahaa. Kakarun ensimmäinen virhe, first personal foul, kolmas joukkuevirhe, third team foul. Karhu Basketilta kentälle 21, Miikka Matti. Miikka Marttinen, ensimmäinen virhe, first personal foul, toinen joukkuevirhe, second team foul. Vapaaheitto viivalla, 6 Marian Kakarun. Thank you.
kentälle numero 5 Peter Doktor ja 23 Goodwin Omenala. Ja karhuvaskatieltä kentälle Cameron Jones ja Juani Juani. Daniel Doleng, toinen virhe, second personal foul, kolmas joukkuevirhe, third team foul. Aru basket vaihtaa kentälle Lee Skinner. Basket 21, Miikka Marttinen, toinen virhe, second personal foul, neljäs joukkuevirhe, fourth team foul. Vapaa heitto viivalla, Peter Doktor. Basket vaihtaa kentälle Jake Rocket. Yeah.
Mitchell. Ja pelattu lukemat 20-17. Ja aulassa on taas myyty arpoja, otetaanpa lipukkeet auki ja käydään voitto rivi läpi kohta. Ja voittajia ovat keltainen 40, sinipilkullinen 60, vihreä raidallinen 77 ja keltainen 3. Eli keltainen 40, sinipilkullinen 60, vihreä raidallinen 77 ja keltainen 3. Palkinnon noudettavissa ja voittonumerot nähtävillä aulan fanimyymälässä, jossa paljon karhupasketuotteita, joten kipaiskaapa tauolla sinne. First personal foul, ensimmäinen joukkuevirhe, first team foul. Vapaaheitto viivalla Lee Skinner. Cameron Jones, ensimmäinen virhe, first personal foul, ensimmäinen joukkuevirhe. Yeah.
Basket 30, Jane Crockett, ensimmäinen virhe, first personal foul, toinen joukkovirhe, second team foul. Vapaa heittoviivalla on Brandon Paris. Doctor, ensimmäinen virhe, first personal foul, toinen joukkovirhe, second team foul. Personal foul, Thomas Jokwebi, 13 foul. Vapaa heitto viivalla on Wendell Mitchell. Ja karhubasketilta Joona Hakamaa. First personal foul, kolmas joukkovirhe, 13 foul. Vapaa heittoviivalla on Manny Patterson. Joona Hakamaa.
Kakarun sekä Mike Moore. Karu vastitilta kentälle Daniel Dolly. Neljäs joukkuevirhe, fourth team foul. Marian Kakarun. Correction. Numero 5, number 5, Peter Doctor, toinen virhe, second personal foul, team fouls, full. Vapaa heitto viivalle Daniel Dolling. Basket 1, Cameron Jones. Toinen virhe, second personal foul. Neljäs joukkuevirhe, fourth team foul. Karhu basket vaihtaa kentälle Eero Innamaa sekä Jay Crockett. Basket 7, Daniel Dolling, kolmas virhe, third personal foul, joukkuevirhe täynnä, team fouls full. Karhu basket vaihtaa, kentälle Henri Kantonen, sekä Manny Patterson. Vapaa heitto viivalla, Sianni Chambers. Thank you.
Karhu Basket 5, Henri Kantonen. Ensimmäinen virhe, first personal foul, joukkovirhe tällä. Hengis vaihtaa kentälle Paris. Vapaa heitto viivalla Mike Moore. Karhu Basket. Patterson, ensimmäinen virhe, first personal foul, joukkuevirhe täynnä. Vapaa heitto viivalle, Marion Kakadin. Karhu Basket vaihtaa kentälle Severi Kaukiainen. Together.
basket 10, Manny Patterson toinen virhe, second personal foul, joukkuvirhe täynnä. Vapaaheitto viivalla Marian Kakarin. Ensimmäinen virhe, first personal foul, joukkuevirhe tänne. Vapaaheitto viivalla Manny Patterson. Basket 10, Manny Patterson, kolmas virhe, third person. Third personal foul, levine täynnä. Karo Basket laittaa kentälle Cameron Jones, Lee Skinner. You want to find me?
German. That's either a foul or a tip. Sen jälkeen 15 minuutin puoliaika ja ravintolat palvelee teitä ympäri areenaa. Välissä lukemat ovat 39-37. 15 minuutin tauko, sitten jatketaan.
Thank you.
toista Brandon Paris, toinen virhe, second personal foul, ensimmäinen joukkue virhe, first team foul. Chambers, toinen virhe, second personal foul, toinen joukkue virhe. Ensimmäinen virhe, first personal foul, kolmas joukkue virhe, third team foul. Second personal foul, neljäs joukkue virhe, fourth
team foul. Basket 11, Severi Kaukiainen ensimmäinen virhe, ensimmäinen joukkuevirhe. Karu Basket laittaa kentälle Henri Kantonen. Ja Manny Patterson. Eero Innamaa, Mikko Marttinen. Basket 21, Miikka Marttinen, kolmas virhe, third personal foul, toinen joukkuevirhe, second team foul.
Omenega. Iggy Skirman quite taas kentälle tulee numero 5, Peter Doctor. Karu Basket vaihtaa kentälle Cameron Jones. Vapaaheitto viivalla Henri Kantonen. Hyökkäysaika kului loppuun, ei korjaa. Karo Basket laittaa kentälle Severi Kaukiainen. Ja Lee Skinner. Viivalla 6, Marian Kakarun. Basket vaihtaa kentälle Jay Rocket. Vapaaheitto viivalla Cameron Jones.
basket laittaa kentälle Juani Juani. Joukkue virhe täynnä. Kentälle Mike Moore. Vapaa heitto viivalla on Juani Juani. Martinen ja Manny Patterson. Thank you.
Näin pelattu 30 minuuttia lukemat 57-48. Second personal foul, ensimmäinen joukkuevirhe. Patterson, neljäs virhe, fourth personal foul, ensimmäinen joukkuevirhe,
Final Basket laittaa kentälle Daniel Doling ja Joona Hakamaa. Chambers, kolmas virhe, third personal foul, Royden joukkueelle. Cameron Jones, kolmas virhe, third personal foul, toinen joukkuevirhe, second team foul. Karhu Basket vaihtaa kentälle Kaukiainen ja Crockett. Vapaaheitto viivalla Mike Moore. Kwani.
Daniel Dolan. Basket 15-20, ensimmäinen virhe, first personal foul, kolmas joukkuevirhe. Ekis Körmin paittaa kentälle Chamber. Laittaa kentälle Henrik Kartonen. Täällä 902. Karhubasket kiittää. Karhubasketin seuraava kotiottelu tulevana lauantaina. Lippupiste. Fi. Number 6, Marian Kakarun, neljäs virhe, fourth personal foul, kolmas joukkuevirhe, 13 foul. Ekiskörmet vaihtaa kentälle Mitchell ja Omenaka. Vapaa heitto viivalla, Kuani Kuani.
20. Basket laittaa kentälle Cameron Jones ja Lee Skinner. Mutta sitä ennen kuin jatketaan, niin aika lisää, eikö Skörmen? Brandon Paris. Second personal foul, joukkueen head täynnä. Vapaa heitto viivalle Sidney Chambers. Let's go.
21, Cameron Jones, 4. virhe, 4. personal foul, joukkuevirhe täynnä. Vapaaheitto viivalla, Johnny Chambers. Tulevana lauantärkellä 17 täällä IKH-areenassa Karhulasket saa vieraakseen Tapiolan Hongan. Tervetuloa! Karhulasket laittaa kentälle Miikka Marttinen. Loppulukemat 77-62. Tuokion kuluttua tuolla yläkerran ravintolassa lehdistötilaisuus. Thank you.
sebal pas pesimis. Hey.